Tiedätkö mitä? Mä kastelen noin mun puuron. Joku varasti mun puuron. Kyllä. Lupaatko vahtia, että kukaan ei vie mun puuroa? Lupaatko? Ihan varmasti. Sitten on kyllä. Se on vähän kuumaa, mutta täytyy vähän. Ukko! Tässä. Tästä lupaa mulle. Sä lupasit vahtia. Mites? Hei. Et pitää tehdä joku ansa, Jouko. Tehdäänkö ansa? Minkälainen ansa tehdään? Ei oikea. Miksi? Kaivettu! Aha. Siihen se putoaa sitten se, joka tulee. Onko kasta? Oliko se ukko? Tää ukko koti varasti. Nyt mä ajan purkki. Näit se oikses joku? Ei pudonnut vaan. Mm-mm. Oliko se kissa vai koira, joka kävi? Koira. Muusta koira. Sitten pitää laittaa joku luu. Että se meni sinne. Laitetaan semmoinen joku rinsa. Pannaan luu tuonne. Se menee tuonne. Mikä maiskutus tää? Kuulitko tämmöstä maiskutusta? Kuulitko? Sä oot yllättävän. Tää on ylös. Tuonne ylös. Sun pitää... Mulla tulee nälkää. No niin, täältä pitäisi nyt lähteä noin maalit. Ja sit se iso akku, niin tyyni mukana. Tonne Kapasaariin viikonloppuna avaustalkoot. Ja onneksi nyt nuoriso hoitaa sen. Ainakin toi iso.